On se valtava tääkin puu tässä. Tää ilmeisesti nyt tulee sahaa ja sille. Vähän ei tätä itselle tosiaan oteta. Ei tarvita nyt. Ei tarvita nyt, kun meillä on puuta. Tää on muualle menossa. Kyllä on kylmä ilma, ihan järkyttävän kylmä. Viime yönä minä kuulin, kun oltiin tuossa Ailan kanssa tallilla, niin kuulin, kun joutsenet lenti yli. Siltä huuto kuului. Liekö ollut meidän joutsenet? Niin, kulta on siellä pieni. Pieni kulta on siellä. Niin kauniina uudessa puvussaan. Täällähän on nyt paha, kun nyt on mennyt riitteeseen tuo. Täällä on ikäänyt yksi metsästyskoira. Koira tässä No silloin, kun oli se siunaustilaisuus sunnuntaina. Oli käynyt täällä ja ilmeisesti käynyt tallissakin siellä haukkumassa, mutta ei se mitään ollut tehnyt. Kanat oli sisällä. Ja näin, mutta sitähän minä ajattelin, että tosi vaarallista nyt, jos tänne metsästyskoiria eksyy, kun tuossa on nuo pienet lammikot ja niissä on riite. Että jos tippuu lammikkoon, herranne aika, jos lähtee tuonne juosemaan jonkun koiria tai joku muu eläin. Sehän noissa lammikoissa on pirullista tähän aikaan vuodesta. Kun ei vaan kissakaan meni. Se on nyt riitteessä. Ja tuli sitten kerralla semmonen talavi, että kylmä, että tulisi kunnon jäät heti. Tuo on tosi vaarallista. Että toivoisin, että ei nyt vaan enempää niitä metsästyskoiria tulisi. Ihan niiden koirien takia. Minun ei itteni haeta. Eikä meillä haetanut edes Marttaa. Ei Martta ollut ollenkaan moksiskaan. Tuntuu, että ei siinä ole mitään ongelmaa. Mitä se kissa? Minähän annoin sulle jo. Voi hyvänen aika, pitää käydä kaatumassa välillä. Kissan ruokintaa, pitääkö sille antaa lisää ruokaa? Niin, se on kyllä jatkuva syöminen kissa. Jatkuva syöminen kissa se on. Niillä on täällä mukava lämpö. Onko tuota 17, kun sä näet tuossa? 17. Mikäpä se piilä ollessa, kun on patteri lämmissä. Onneksi nyt ei ole sähkö tänään kallista, mutta välillä aika kallistakin oli. Mutta ei se nyt piitä voi pitää kylmässä. Aha, Artsi. Artsi tulin. On liukkaita nuo puurapuut, pitää olla varovainen. Tuossakin on tuossa ompelimon luona. Mitä? Sait siihen kaivettua kuitenkin se. Meleekki. Voi helekutti. Nyt ristyksistä. En katso muuten kuin länsikkö lentää aika kirkkaalla taivaalla. Vau! Vau! Se juhlistaa nyt Martan lähtöä. Martan kunniaksi ylilento. Aika jännä, se lentää ihan meidän päältä. Jos tuo tippus, niin vois vaikka jossakin vaiheessa olla sun meillekin. En kyllä lähtis ikinä tuommoseen kyytiin. Sitä rahaa ei löydy, että me lähden lentokoneessa. Missä mennään? Mikä passaatte letkun? Ikää. Voi vitsi, justiinsa kun pahimmoille. Eihän se tulla seistessä. No ei tietenkään seistessä, se on selvä.
Se on selvä, no. Tuosta kohti se on. Rikaaman sinne suon. Millä sä nyt vaihdat sen letkun noissa? Onko sulla letku? Onko mulla letku ja sitten toiseksi sen miten pitkä sen? Niin. Mennään jonnekin tänne lattian alle. Ai ai ai, joutako käsiin peittelemään? Onnistu se sekki. Nyt sen pitäis saa ensin kaadettua vielä loppuun. Oi ai ai. No voi voi. Niin se tuonne losahti vielä. Minne? Vai mitä märkää siinä on? Vai vettäkö siinä vaan? Märkää on siinä. Ai niin se on vaan vettä. Muuta, mutta huolta se vuotta, mutta kun se tullo se letkun pää tänne jonne. Jaa. No voi hitto. No. Tämmöstähän se elämä on. Ei aina satu kaikki niin kuin pitäisi. Ei aina kaikki mene just niin kuin meinnos. Just kun arveltiin, että olisi ollut vielä yksi juttu tässä kuvausjuttu muualla, mutta nähtävästi ei sitten oo. Pitäisköhän ompelimossa tuota takkiakaan, että näytäs vähän siltä pesun jälkeen, kun vaan muistuttaisin. Tuommoista kurjaa paikkaa. Aika hankala tuolla niin kun pitää tuota aukon nuokin. Mitäs jos letku on, niin sitten meillä homma keskeytyy vähän. Niin. Kyllähän se aika syvään siitä, jos olet kaivettu. Siellä on niitä juurakoita välissä. Sitkin sen painunutta muotoja, semmoista sopivaa kivettä, joka pitäisi olla kynskauho niin paremmin. Niin joo, niin kun siinä on tuommoinen suora tuo kauha. Olisi tuolla kynskauhokin ollut, mutta osata tällä luiskalla omat hyvät puolensa, että niin. Olisi nyt tälläkin nyt, mutta tuota. Niin, ja saahan sillä kulmilla vedetty. Niin se sehän on. Aika hyvin osaat sille vetässä aina. Se on pakkokin vähän silleen tehdä. Niin. Onko tää naru tiellä? Mikä naru tää oikein on? No nyt. No, mistä se nyt? Mistä se otte? Pitääkö sitä saada työnnettyä tuonne päin? Nostettu, mutta kun. Niin vaan sitä, että mahtuu se nousemaan. Näppiä väliin, että mä muuta äkkiä. Ai voi. No tommosia raskaita rautoja. Sitten en osaa sanoa ihan varmaksi, se on joku nuista letkusta tuossa. Hitto sentään, mistä se nyt tietää? Puukko putos kyllä väliin jonnekin, mutta se meni ihan muhasti. Sitten löytyy.
Mistä se nyt voisi arvioida, mikä se on? Se on tuosta. Eli se on tämä. Mie heilutan. Näet se mitään? Ei noin pien liikennäytteellä olla kuin yhdessä. No miten iso? Nyt, ei, kato nyt mie heilutan ees takaisin. Näkyykö? Joo, joo, nyt sinä otit jo kiinni siitä. Nyt älä enää hävitä sitä. Jos se nyt oli se letku. Mutta minusta se, kyllä se on se letku. On se se letku. Eihän se viereinen vaan ole vuotanut sitten. Se letku se on. Tuo tuo. Sinne näkyy nippusijat tuossa merkkinä. No se on sitä varten, että se on se rikkinen letku. Se otti etukäteen tien ja laittanut siihen merkin. Joku, joskus se oli jo vähän huono joskus. Iskan toki samman kanssa. Miten ihmeellä tuonne voi letku ikinä vaihtaa? Tää on hirveetä homma. Missä siellä mukaan nippu siihen on? Vähän semmoista karkeata mittoa. Niin se onko joku näistä sitten näin kuitenkin? Tämä on tämä ihan nurkimmainen letku tuossa. Tuossa on nippusi se letku. Ai niin se, se letku. Se näyttää pienemmältä tuossa. Mitta. Hoho. Tästä tulikin nyt erilaista kuvattavaa, mitä tänään olisi ollut tarkoitus kuvata vähän muuta tuolla muualla päin. Muualla päin, mutta kaivinkone päätti toisin. Tuot 500 tuohon, tuohon kohtaan ja tuonne. Ja vähän kerta kiellon päälle siihen. Ja siihen hirveästi ylimmäksi, kun se sitten toi lenkun väliin sen paljon. Ai jaa. Onkohan letku? Tuluppa letku miehen tai kysyjän. No, enpä sanoa. Kysyjän päähän tulppa. Suuhun tulppa. Tulppu. Välillä ei sekään suuhun tulppa olisi pahasta, mutta ani mulle. Ei kiitos. Ei vaan tuota yleensä ottaa. Ani yleensä ottaa, joo, niin minä kyllä minä ymmärrän. Henkilökohtaista kun oot tässä. Niin, no kyllä minä tiedän, että sinä et ole sellainen, että sinä vihjailet jotenkin silleen. Kuten en minäkään. Minä sanon suoraan, se on jotain sanottavaa. Meillä ei ole tapana. Mitkään vihjailut. Tulupappaa, tuohon tulupappaa. No niin, tulupappaa. Tämä uusi letku, niin ei sotke tästä saattaa. Niin, niin se tuolla uudella letkulla vedettiin se paikalle. Kävin välillä Ailan kanssa metässä ja sitten laitoin Ailan sisälle. Sisälle vähäksi aikaa, ettei ihan kylmätä itseänsä. Kylmäähän ne jalat, vaikka muuten osa. Pienin rapulema on vain se, että nyt pitää saada vähän isompi mallinen perusnippa. Ai jaa. Koska tuo onko? Liike on nyt isommalla niin paljon kuin entinen on sieltä. Jaa, onkohan meillä? Tuossahan se on tuo letku. Entinen. Entinen letku. Mistä kohti se nyt on sitten? Sitten se olisikin jostain muualta. Letku losahti tosissaan kaivuhommassa. Kun nyt ei mikään muu letku enää losahtaisi.
Tähän ei koskaan tiedä. Aika paljonhan tähän on näitä vuosien mittaan jo uusittukin. Ai jaa, ootko se ennenkin uusinut tähän? No, me tähän jo muutamalle kuin uusinut, mutta... Niin. On siellä vieläkin vanhoja jonkun jaa. Verran, mutta mitä kaikki nyt? Mitä? Oi, mitä sä nyt veät? Saanko sen sen nipo? Aa. Aikasin sen nippa. Nippa. Sehän on tuota... Mitä sinne nyt tuonne? Nippa. On se hankala, kun on niin pitkä, että pitää aina noita kumarella. Yhden kerran se aina päässä saattaisi lyö. Miehän lyö helposti pääni, koska minun ei tarvi yleensä mitään kumarella. Lyhyet ei ole tottunut kumartelemaan. Tule käymään sisälle. Täällä pääsee hyvälle. Autotallille ja semmoselle vähän pensalle ja vähän rauhalle. Niin kuin metallipajoissahan haisee tosi hyvälle. On se tietty raadan haju, ne tykkään siitä. Siitä kun tullaan lapsuus mieleen. Helppoinen juttu, jos pitäisi tuota pienentää tätä. Niin. Niin siihen näyttäisi olevan materiaalia. Jaa. Voi hitsi, eikö oo sitten mitään. Löytyis nyt joku, ettei sitä jää kiinni. Niin, mun lähelle on jo pietty. Letkukin on oikein mittainen. Niin. Vierekkeen käsitellä niitä melko lailla samanmittaiset letkut. Niin. Perusliitin tilanne näyttää vähän tuota surkeelta. Joo. Se pitäisi olla tämmönen pieni, eikä tämmönen. Pikkusen isompi. Niin, tuommoinen pää siihen. Eli nyt pitäisi saada... No eihän tuo nyt oo semmonen vaan. On, mutta kun se on jatkoliitti, niin pitäisi olla peruslinti. Eli tuota eri kierrettiä, ja tuossa on sama molemmin puolin. Aha. Se ei niin joo. Eli toinen puoli oltava perus, niin sanottu perus. Joo. Eli nyt pitäisi etsiä semmonen joku pala, mihin kävisi vaikka tuo jatkoliitin. Eikö ole sellaista? Minä muistan ennen kuin vesiasennuksia aina tehtiin, tuommoinen miljoona laatikko. Se on kuulunut aina talojen vakiovarusteeseen, niin aina niitä on etitty sitten vaikka minkälaisia, että liitoshomma. No se varttisi, mutta varttisesta on taas hankala, niin sillä pääsi takaisin samankokoiseen tuolla liitin systeemillä. Kävisi kyllä vastakkain niin kuin noin, mutta, niin. Mutta ollaan tilanteessa samassa. Tilanteessa sama, eli pitäisi, mikäs tuo on? Mutta tuossa on noin pieni tuo tuonne. Se on pieni. Haittaisi, jos on mutkia. No kun tuossa olisi luultavasti kääpänen mutkallinen, mutta kun sinne ei sovi tuommoista laittaa. Ei perskettä se. Siinä olisi muuten kääpänen. Pienempään päin piästäisi kyllä. Onko missään nyt tommosia? Pitääks jon käydä jossain, olisiko missään? Ja se on. Etäpäässään sopihan sen tuota... tehtyyn kyllä, mutta tuota... Ai. Mutta tuota... Ottia tuota. Se yhdessäkään vanhassa letkunpässä mitään liikkuu. Niin, jos olisi semmoinen sopiva. Entäs siinä mikä alkuperäinen letku? Ei, se on rässetty pian. On siinä käypäinen, mutta sitä ei saa. Voi hitto. Ei saa pois enää. Onko se pitänyt rässätä?
tietysti on. Nyt on sitten liittimen teko, kun ei ollut sopivaa liitintä. Kyllä se hankalas kun menne, niin se menne hankalas. Niin ja se semmosia pieniä asioita aiheuttaa. Niin. Neljäs päivä kun se Halloweeni on. Tai pyhämiesten päivä. No kun se pappi sanoi, että neljäs päivä on pyhämiesten kirkko. Ajattelin vaan sitä, että kun siellähän ne kato sanoo ne kuolleet. Niin tässä ei nyt kompastu näihin vaan. Sullahan on toinenkin ikkuna rikki. Niin on. Mikäs sen on särkenyt? Siihen tein semmosen lestin, niin kyllä olisin tehnyt semmosia heloja, mutta minkään se joutui, se oli se tässä sitkin lesti, niin se komppasi rautapalikan välistä ja tietysti ja ikkuna. Et heittänyt kuitenkaan. En ole heittänyt. Aika erikoista, että suora ikkuna. Miten voikin olla niin huono turha? Jos siinä on vaihtoehtoja, niin siihenhän se on. Niin se on. Minä mietin sitä, että se aidan levottomuus, että voihan se olla, kato joku petoeläin, nyt on karhut liikkuu, etsivät kohta nukkumapaikkoja ja muita, kun se on haukunut kyllä vähän tuonne metsikköön, useammankin kerran. Niin. Että saattaa olla siinäkin se homma. Vähän sorvomma. Yritän olla olematta tiellä, mutta täällähän on muuten jo vararenkat ja kaikki paikalla. On, sehän on aika pitkälle. Oven lasi otin irti, kun se on lähtenyt niin ikävästi pitkän aikaa, niin sieltä on lasin alarunnasta yksi lasin pidike kiinnike irti. Ai jaa. Joo. Ja siinä oli se syyllinen. Joo, no. Hyvä kun löytyi. Syyllinen.